Koska tarrahinta nousee. Ok, mä oon nyt 2 keissiä kattoo. Joo. Pystyt riimaakko Mä alla. en pysty riimaakko. Läppä. Mä nähdään monta avointa vähän case. Minttunen reso. Onks tää niinku valmiis? Tää on legit korkeampi kuin leveämpi. Okei. Mitä? Mä en nyt kysynyt, mut onks teillä jotain vaihtoehtoja niinku mikä avain otetaan? Ihan vittu sama avain. Vasemmalta plus oikee plus 4. Kolmat avain vasemmalta eli ikään kuin sit 4 ja sit ja toi siis. Vittu Vince on varmaan joku vittu Prince Framer. Mikä? Niin saa varmaan tyyliin sen. Pinströmi. Mitä mä olin sanomassa? Mitä vittu mä olin sanomassa? En tiedä. Niin ei Saa saanut. ne haippaat jostain digitaalista. Kuinka sä käytät noita XP-bonareja? Koska mulla on level ne 30. Tikkas vittu. Onks teillä jotain vaihtoehtoja? D-luokan kuljettajatutkinto. Siis mä en nyt taas muistanut, Martin. Onks Vilkku täällä vielä? Oi! Jumalauta! Ei jumalauta! Mitä siellä Ei tapahtuu? jumalauta! Uskotaan! Ei niinku ei vittu! Mitä vittu mä sanoin? Vittu mä sanoin! Ei Mä en saatana! jaksa. Sä olet ihan vitun vammanen! Sä olet ihan vitun vammanen jätkä! Alde, onks sun Shadowplay? Helvetti! Oo. Leopardit. En mä jaksa, Vince. Mä en pysty. Mitä mä vittu sanoin? Eka mä sanoin, että sä olet 600 euroa!